parasta kehon rakennuksessa on, että se on haastavaa. Haastavampaa kuin mikään urheilulaji, mitä on oikeastaan ikinä kokeillut tai itse harrastanut. Ja se, että siinä ei kaveri tee maalia sun puolesta ja siihen ihan joka päivä näe kehitystä, että oot siinä mennyt eteenpäin, mutta sitten pitkäjänteinen työ siinä niin kuin palkitaan. Ja voi olla pienen muutoksen, ettei joku tekemään töitä vuoden tai kaksi. Et palkinnot toisaalta on pieniä ja ne työmäärä ottaa siinä tosi paljon aikaa, mutta kyllä se kuitenkin on loppupelissä paljon palkitsevampaa kuin joku yhden maalin tekeminen jääkiekossa. Hyvä treeni on sellainen, että tunnet, että oot voittanut itsesi, oot tehnyt paremmin kuin edellisessä treenissä, oot mennyt pitemmälle. Ja se, että ei tarvitse tuossa, kun kävelee noita salirappusia sitten ylös treenin jälkeen, niin miettii, että pitäisikö sinne mennä takaisin. Että sä oot niin kaikkes antanut siihen ja tehnyt yksinkertaisesti vaan parhaaksi, ettei tarvitse sen jälkeen jossitella. Hyviä apukeinoja treenaamisessa ja semmoisen onnistuneen treenin saamisessa on totta kai tinkimätön asenne siihen sen harjoituksen tekoon. Ja totta kai yhtään ei voi paheksyä myöskään hyviä treenivarusteita. Jos rannesiteet tai paita lipsuu penkissä tai jotakin, niin se helposti pilaa sen sarjan. Itselläni ainakin ne varusteet siinä mielessä on aika tärkeitä, kun sarjoja tehdään vähän ja ne tehdään kovaa, niin ei ole varaa niin kuin pilata yhtään sarjaa sillä treeniviikolla. Harjoittelen karussa treeniympäristössä pääosin sen takia, että se boostaa mun omaa asennetta siihen tekemiseen, kun se ympäristö on hyvinkin autenttinen. Siitä jää semmoinen turha hienostelu ja hifistely pois, että silloin kun tullaan salille, silloin tehdään kovasti, lähdetään kotiin ja palautumaan ja se onnistuu kaikista parhaiten semmoisessa ympäristössä, mikä sitten ketäkin kannustaa eteenpäin ja itselläni se on tämmönen vähän karumpi ympäristö.
kehon rakennuksessa omaan päähän kaikista eniten. Se oikeastaan ratkaisee kaiken, miten hyvää sinusta voi tulla ja miten pitkälle siinä lajissa voi päästä. Et se ei ole kiinni sun käsistä tai sun jaloista tai rintalihaksista, vaan sun pää on se, joka niitä kasvattaa. Se, miten paljon sä kestät kipua sillä treenillä ja miten pitkälle sä oot valmis menemään siinä hommassa. Ei voi tietysti väheksyä yhtään apua, mitä sinä saat treenikavereilta ynnä muuta, mutta kaikista ratkaisevia on sun oma pää. Seuraavan kerran aion kilpailla ensi syksynä, eli 2017 syksyllä, raskaassa sarjassa niin kuin viimeksikin. Tällä hetkellä vielä pikkasen on auki, että onko ensimmäinen kilpailu Helsingin superkarsinta vai hyväkystöliitto tuonne Arnold Classiciin Espanjaan aloittamaan sitten kisaa rupeamaan sieltä. Mutta joka tapauksessa tulossa siihen perään on vielä SM-kisat ja toivottavasti Pohjoismaiden mestaruuskisat ja mahdollisesti myös jotain muuta. Että aion kilpailla mahdollisimman paljon sillä samalla kunnolla, kun sen dietin nyt kerran sitten ensi kesänä tuu vetämään. Tsemppiä kaikille treeneihin, treenatkaa kovasti, luottakaa niihin omiin unelmiin, jolloin ne sitten salilla tai missä tahansa.